Face Managerin saa esiin pikakomennolla Ctrl+H tai Tools-valikosta. Luo uusi vaihe klikkaamalla Add. Listaan ilmestyy uusi vaihe. Klikkaa kohtaa Name, kirjoita perustukset, paina Enteriä ja vaiheella on uusi nimi. Klikkaa Set Current vaihtaaksesi perustukset muokattavaksi vaiheeksi. Huomaa Add-merkki kohdassa Current. Tämä merkki osoittaa muokattavan vaiheen. Kaikki jatkossa lisätyt osat korvamerkitään tähän vaiheeseen kuuluviksi. Sulje Face Manager klikkaamalla OK. Luo anturoita. Avaa Face Manager. Valitse vaihe perustukset ja katso juuri luomiesi perustuksia samalla kun klikkaat Objects by Faces. Huomaat kaikkien luomiesi perustusten tulevan valituiksi. Luo teräsrunkoa varten uusi vaihe ja anna sille nimeksi runko. Haista tämä uusi vaihe muokattavaksi klikkaamalla Set Current ja huomaat taas Add-merkki. Luo teräspilareita. Avaa Face Manager ja klikkaa vaihetta runko. Tarkkaile mallia klikatessasi Objects by Faces. Huomaat vain pilareiden tulevan valituiksi. Koita vaihetta perustukset. Huomaat vain perustusten tulevan valituiksi. Klikkaa yksittäistä teräspalkkia mallissa. Kiinnitä huomiota vaihelistaan klikatessasi Faces by Objects. Huomaat korostuksen siirtyvän osoittamaan sitä vaihetta, johon valitsemasi osa kuuluu. Klikkaa sitten Objects by Faces, nähdäksesi muutkin saman vaiheen osat.